Moi vaan kaikille. Moi vaan kaikille. Eli tässä olisi nyt seuraava osa tätä Geometry Dashia. Eli viimeksi läpästiin Stairmatter ja se Back on Track. Nyt läpästään Poltergeist. Ja tosiaan mä en voi pitää näitä ääniä hirveän kovalla, koska muuten mun ääni ei kuulu. Mut ei se varmaan haittaa. Ja tosiaan käykää kattoo mun short-videoita myös. Tätä ei oo pelkästään tämmönen pelikanava, tänne tulee myös semmosia meemejä. Tosiaan läpästään nyt tässä tää Poltergeist. Ja tiiä, jos läpästään tää ykkösellä, niin ehditään ehkä vielä toinenkin tässä. Kyllä Tryout, mä en tiedä läpästetään yleensä sitä kyllä ykkösellä, mutta katsotaan. Mitä vitsiä? Eikä! Ootas mäkin skippaan tän mainoksen. Noniin, otetaan sitten uudestaan. Mutta ei me sit varmaan ehditä, koska tää nyt meni vähän pieleen, koska mä kuolin. Yeah. Ja tosiaan käykää tilaan semmonen kanava kuin Teknopro. Siellä tulee hyviä videoita. Kannattaa käydä tilaa. Joo. Mutta mun ääni on vähän käheessä, mutta läpästään tää ja sitten lopetetaan video. Joo. Peloillaan nyt tässä tää. Nyt mä haluan läpästä tän, koska mä en jaksa enää ottaa uudelleen. Mä voin jopa tehdä semmosia videoita, että läpästään joku leveli, joku vaikea leveli. Noniin, tässä sitten tuli tää. Nähdään seuraavassa videossa. Se ois moro.